Kaikilla oikean lentokoneen hallintalaitteella varustettuja simulaattoreita on harrastuskäytössä Suomessa vain 3. Tämän simulaattorin lisäksi 2 muuta löytyy Malmin ilmailukerholta. Porilaisten harrastusprojekti lähti liikkeelle lentokoneen polkimista. Tämmöisen hauskan harrastuksen ja oman taitojen kehittämisen, että tässä pystyy tosiaan niin ihan mittarilentoakin harrastaa, eli pistetään täyssumu tuohon, niin pystyy kyllä järjestelmän lentämään täysin. Samalla hyvä lennot onnistuu. Suomessa myönnetään vuosittain hieman yli 1000 yksityislentäjän lupakirjaa. Sen hankkimiseen on kipinä saatu perinteisesti lennokkikerhojen kautta. Nykyään koukkuna toimii yhä useammin lentosimulaattori. Simulaatiossa ei lennetä yksin. Tälläkin lennolla saatiin yhteys Porin kenttää lähestyvään Malmin ilmailukerhon lentosimulaattoriin. Malmin ilmailukerhossa lentävä Ilkka Linnamäki, kauanko olet ilmassa ollut? Nyt ollaan oltu semmoinen 25 minuuttia jo ja ollaan tässä vähän vajassa puolessa välissä matkaa. Onko teillä enemmänkin semmoisia kavereita, jotka sieltä on niin kuin simun kautta lähtenyt sitten oikeaan koneeseen? Joo, en ole ensimmäinen eikä varmasti viimeinenkään, että tämä toimii monelle ponnahduslautana oikean lupakirjan suorittamiseen. Simulaattori tekee ilmailuharrastusta tutuksi, mutta auttaa myös ylläpitämään lentotaitoa. No kyllä meitä tässä tärkein on, että saataisiin tähän mahdollisimman paljon käyttäjiltä tämä simulaattori ja yleensä tämä yleistäkin ilmailutietämys saataisiin vähän tänne maailmalle. Ja kyllähän näitä simulaattoreita lentää lupakirja omaavakin kaverit. Että se on hyvä harjoitus talvella, kun kelit on huonot ja se tuo niin lisää vaihtoehtoja. Porin ja Malmin ilmailukerhot ovat olleet tukena tämän simulaattorin rakentamisessa. Hivenen on tarvittu myös onnea. Koneen runko päätyy Poriin sattuman kautta. Tässä on tämä vanha klassinen, että iso halli ja paljon lunta ja lopputulos on sitten, että halli sortui ja kone meni tietysti